Mä oon vähän optimistinen, vaikka en olekaan optimisti luonteeltani. Mä otin tuossa takana näkevän rapusumpun mukaan tähän laiturille jo valmiiksi. Nyt mä lähden kokemaan merrat ensimmäistä kertaa tänä kesänä. Tämähän on erikoinen paikka, tää Kuolimo. Tää on kai ainoita järviä Suomessa, kun voi ravustaa sattuneesta syystä ympäri vuoden ihan laillisesti. Nyt vaan pitää maksaa ravustusaikana tää ravustusmaksu, mutta kauden ulkopuolella ei tarvitse. Se johtuu siitä, että täällä on nieriä kanta ja arvellaan, että tää voimistuva täplärapu kanta aiheuttaa sille hallaa esimerkiksi syömällä sen mätiä. Täplärapuhan vähän asustelee syvemmällä kuin jokirapu. Nyt mä lähden katsomaan, tuleeko mitään. Toinen jata on katottu ja tässä olisi toinen jäljellä. Täältähän tuli ihan komeita rapuja. Ei vaan, pääosa on pieniä. Isoja ja keskisuuria on vähän. Nyt mä ajan kattoo ton toisen jatan tosta. Oh. Tän nosto pitäisi mennä mukavasti, kun päästään niin myötätuulessa. Ja mä ehkä laitan vähän syöttejä lisää, kun mulla niitä tossa vielä on. Tai sitten mä nostan tän tästä suorilta ylös. Sekin on ihan mahdollista. Ja laitan sitten mihin se nyt jäi? Se koho tuolla. No niin. Mä en nyt sitä kelaa tuo. Joo, mä nostan nää ylös. Siellä on kaksi rapua. Otetaan nyt irti se tästä selkänarusta. Tää on toinen. Täällä on yksi pieni. Oho, mä ajaudun kivikkoon. Thank you.
tässä on toinen tyhjä. Vähän matalassa. Mä taidan viedä johonkin tän jatan ihan uuteen paikkaan. Täällä on muutama. Joo, no tää jata tuli liian matala. Jokirapu syvyyttä. Joo. Tyhjä. Tässä on parempia mertoja, mutta paikka on selvästi huonompi, vaikka ei ole kaukana äskeisestä. Okei, ja tyhjä tämäkin. Kyllä on niin paikallisesti noi ravut, että täällä ei ole käyty edes näitä irtosyöttejä syömässä. Tää oli huono. Kuusi rapua tuli tästä jatasta. Nyt mä vien tän satsin johonkin muualle. Joo. Mutta mihin, se on kysymys. On tää kyllä niin mukavaa tää kuvaaminen yksin, kun mä kuvasin tän toisen jatan laskun tähän ihan uuteen paikkaan tän selän eteläreunaan ja kävi tietenkin niin, että en painanut kuvausta päälle. Tässä mä kerroin sen verran, että vielä muutama vuosi sitten luultiin, ettei tänne joka paikkaan nää täpläravut oo levinnyt, mutta nyt täältä saadaan joka puolelta, lähestulkoon joka puolelta sopivista kivikkorannoista niin täplärapua. Niin se vaan on, ihmiset. Toivotaan nyt, että tässä mä laitoin tähän 5 mertaa ihan uuteen paikkaan. Ei sen puoleen, kyllä mulla nyt on jo tossa pariin pienempään keittoon tai yhteen isoon keittoon, niin on tarvikkeet mulla. Ja huomenna tulee varmasti vielä lisää. Nyt vaan sitten ravut sumppuu. Seuraavassa olisi vuorossa mustikkametsään lähtö. Tämmöstä vähän niinku luontaistaloutta. Neoluontaistaloutta. Mulla on jotenkin into palautunut tähän ravustukseen vähän sen myötä, että mä olen opetellut tota rapukeiton tekoa. Mä muuten laitoin sinne julkiseksi yhden filmin, missä mä puhun tästä rapukeiton teosta, jos
joitakuita kiinnostaa, että mitä mä sinne laitan, fenkkoolia ja selleriä ja se sellaista, että se on aika monimutkainen, mutta loppupeleissä yksinkertainen juttu tehdä maukasta rapukeittoa. Mut joo, ihmiset, kiitos, että katselitte. Nyt lähdetään menee vähän kovempaa tonne ja lopetetaan kuvaus tähän. Tässä kävi mulkku äijä vähän poliisihommissa, että mitä mä tässä seisoin. Oho, kysyn, että ootko poliisi. Se on hyvä sille. Minun piti huivia laittaa, kun otin pois sen, niin kuulokalaitteet tipahti. On pakko pitää se huivi. Ja hyllää mun pelissä.